No moi. Ah, ensimmäisenä ihan vaan pahoittelut. Tässä videossa ei ole videota, tämä on vaan tämmönen löpinä video, koska... Siis ei ole mitään niin liikkuvaa kuvaa, niin kuin ehkä huomaatte. Äh, tämä on siis vaan tämmönen löpinä video, koska mun on muutama minuutti aikaa tehdä tämmönen ennen kuin minun pitää juosta tuonne bussiin tästä. Ah, ihan vaan. Sanon, että en ole kadonnut mihinkään. <laughs> Sori, ettei ole tullut videoita hetkeen. Mulla on ollut ihan älyttömän kiire. Mulla oli viime viikonloppuna mun yhden hyvän ystävän häät ja mä ravasin viime viikolla niin kun, töiden jälkeen illat kaupoissa etsimässä jotain vaatteita sinne ja äh, yhden illan istuin kampaajalla ja äh, perjantaina sitten kun mä pääsin, kun lauantaina ne häät, niin pääsin kotiin niin oli jotain muuta säätöä siinä sitten mitä piti tehdä ja äh, on vaan kaatunut sitten sänkyyn väsyneenä. Ää, oli ne häät, ne meni ihan mahtavasti, ne oli aivan niin ihanat, niin täydellinen pari toisilleen. Ää, ja sunnuntaina sitten, kun mä heräsin joskus, mitä hän kello edes oli, en mä edes muista, niin heräsin sieltä, niin olin ihan poikki ja piti säätää jotain muita juttuja. Ja... Sitten taas tämä viikko on mennyt silleen, että mä en edes taju, että nyt on torstai-aamu jo. Tosin mä julkaisin tämän video varmaan vasta sitten illalla joskus, kun pääsen kotiin. Koska tosiaan pitää kohta lähteä sinne bussille. Ää, niin tällä viikolla ollut sitten muuta säätöä pitänyt käydä korjaamassa kaverin nettiä tai siis kokeilemassa, saanko mä korjattua kaverin nettiä ja kaikkea muuta tuommoista. Mulla on siis ihan hirveästi noita videoita kuvattuna, mutta mä en oo vaan ehtinyt editoimaan niitä. Ja nyt mun ää, kuulokkeet suhisee apua, miksi ne suhisee. Sori, mä oon vähän dyn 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 tänään eli siis huomenna on perjantai, mä yritän huomenna saada, tai huomiseksi saada editoitua jonkun noista meidän videoista, mitä me on kuvailtu. Janski on niitä jotain julkaissutkin jo omalle kanavalleen. Hei Janski on muuten vihdoin ja viimein julkaissut sen, ää, sen unboxing-videon. Ne, jotka ei siis tiedä, niin ää, me miitattiin Janskin kanssa tuossa muutama viikko sitten, ja silloin oli synttärit ollut justiin, niin mä hankin sille lahjan. Ää, videon kuvauksessa on linkki ensinnäkin siihen siihen videon, missä mä esittelen itse sen lahjan, ja sitten video tuo, tai siis linkki siihen videon, missä on tuo Janskin unboxing-video. Äh, sekin oli vissiin vähän dyndyn dyn siinä. Äh, mitähän muuta? Ensi viikolla on Tampereen tubemiitti. 23.7. eli keskiviikkona kello 13-14. Mä teinkin siitä se aiemman videon. Tulkaa ihmeessä sinne paikalle, jos vaan mitenkään pääsette. Meillä on Wildecraftin henkilökuntaa siellä paikalla aika paljonkin. Janski on siellä, Kokki on siellä. Siellä on hirveästi porukkaa, muita tupaajia ihan älyttömästi ja näin poispäin. Sattuu niin sopivasti, että se on mun syntymäpäivänä vielä tosiaan. Niin julistetaan siellä sitten sitä. Tulkaa paikalle. Ää, tosi kiva nähdä teitä kaikkia. Ää, jos te olette laittaneet mulle jotain viestejä niin kuin sähköpostiin tai Twitteriin tai mihin tahansa niin kuin tämmöiseen palveluun, niin sori, mä en oo ehtinyt lukemaan niitä. Mä yritän saada käytyä ne läpi tässä viikonlopun aikana. Mun pitää vaan siivota täällä kotona. Mä oon ihan hirveä kaos, koska tosiaan pari viikkoa on mennyt tässä niin kuin silleen, että en oo ehtinyt kotona olemaan oikeastaan yhtään. Tai silloin kun oon ehtinyt, niin mä oon lähinnä kaatunut sänkyyn nukkumaan ja Ah, mun jalkaa sattui. Mä heräsin aamulla siihen, että mun pohkeesta veti suonta ja se oli ihan hirveä herätys. Se ei on millään mennä ohi. Ja niin mitä siivota. Janski tulee mun luokse ensi viikolla. Uh, tosiaan sitä tupemiittiä varten ja muutenkin. Ja näin poispäin niin pitää siivota. Se tosin lupasi leikata mun nurmikkoni pihalta, joten mun ei tarvi onneksi sitä tehdä. Ja mitähän vielä. Mulla on vähän puheenripuli, mutta kun ei oo enää aikaa, viiden minuutin päästä lähtee pussi, joten mä juoksen tästä nyt sinne. Ja videoita tulossa luultavasti huomenna ja tosiaan vastaan teidän viesteihin heti kun vain mitenkään ehdin. Ah, moi moi, menkää katsomaan Janskin unboxing-video, videon kuvauksessa on linkki. Moi!